Etelään. Me ollaan nyt Turussa. Mut tänne mä lähden tänne Ruotsiin. Joo. Me ollaan, meidän tyttöjen matka on alkanut ja me ollaan nyt saavuttu Turkuun. Ja... me ollaan tosi nälkäisiä. Me ollaan täällä jossain todella hyvässä pizza. Me ollaan tosi nälkäisiä. Millä tavalla me ollaan nälkäisiä? Hei. Joo. Joo. Onks tää nyt YouTube-matskua vai niinku voi? Hello YouTube! Hello YouTube! Ei vaan hei Suomi. Ei maailma. Kiva, että Lottu päästään kaverit tutustumaan tähän internetiin. Joo, tää on tätä YouTubea elämää. Panna mun päästä niinku asiaan tässä, kun te vittuilette mulle. No niin. Ei mukaan vittu. Mutta me... Me ei nyt lähde siihen. Meidän matkan tarkoitus on mennä katsomaan Eminemiä. Niin tarkoitus on. Koska ne voi tietää mihin päätyy. Joo, meillä on siellä talo vuokrattuna ja... Linna. Niin se on. Pieni huvila. Korealta. Ja nälkäinen terassi. Laivalla sinne mennään, niin huomenna ollaan vasta perillä ja huomenna se keikka onkin jo. Selviäks sä? Onks se tulista? Onks hyvää? On. Mitä sä on vaikka jotain tapaskua Tunnin päästä pitäisi lähteä, mutta laivaa ei näy. Mitäs mieltä Karoliina on tästä? Mä olin Karolina kerran näin. Hei! Karoliina! Hei, sulla ei täällä ulkomailla nettiä, niin tota... Jos pysyisit tässä porukassa. Et ei nyt tarvitse laittaa niitä valjoita sinne. Laivalla sellainen tarra, mikä ne laittaa tänne. Hei, olen Karoliina. Jos hukun, soita tähän numeroon. Soit siellä mulle. Numero, se lappu on tämän kokeen. Kyllä sen saa kiinni tästä, niin koita viimeisimpänä täällä. Ellu. No Ellu täällä moi. Ellu täällä moi, ai varo, no niistä niitä on. Anna olla siellä vaan, jos se löytää. Jos se löytää sinne. Ei, me haetaan se aamulla sitten. Eikö sä käy putkaa? Vitsi. 3 tuntia. Karo väitti äsken, että meidän laiva on 3 tuntia myöhässä, vaikka se ei ole oikeasti vaan tunni. Mutta me ollaan nyt maattu täällä terminaalissa kohta 2 tuntia. Ei päästä vieläkään laivaan, että laivaan piti tulla 20.50. Tai laivaan... Pitikö sen lähteä 20.50 vai... Piti. Piti päästä laivaan 20.50. Mä oon vaan matkustaja, mä en tiedä. No, kello on nyt 10. Ja me päästään 20 minuutin päästä laivaan. Joten laiva lähtee 11 jälkeen. Niin. Ja kuulemma ollaan siis ihan sovitussa ajassa Tukholmassa, mutta epäilen todella vahvasti. On kyllä sinne saatana jo. Pitäis olla joku, että tässä käy nyt Titanicit, että ne laittaa jonkun turbovaihteen päälle ja me ollaan jossain vitun jäävuoressa tai jotain, mutta... Toivottavasti nyt päästään edes sinne Tukholmaan, niin mä oon iloinen. Mä oon nyt päästy laivaan. Nyt meidän hätä on ohi. Nyt meillä ei ole mitään hätää. Me päästään ehkä 90% varmuudella Tukholmaan. Me päästään kattoo ne Eminemiä. Ne ei täällä ole huono olla. Katsotaan vaan, että nyt on hyvää. Mut nyt me ollaan Victoria's Secretissä. Niin ois. Ja me mennään käy. Syömään edes kattoo auringonlaskua ja drinksuille. Ostatko mulle tän? Millä ei jaksaisi ostaa sulle sellaista? Tää on mun mielestä semmonen, joka isontaa sut mulle. I love the way you touch me, but only through the touchscreen. I love the way you touch me, but only through the touchscreen. I love the way you touch me, but only through the touchscreen. I love the way you touch me, but only through the touchscreen. I love the
the way it used to be. Hate the way it is now. Yeah, look at what it's come to. I think it's time to get out. Fingertips instead of lips, emoticons and images. I just wanna talk, but all I do is stalk you. Today you left a voicemail. I think it was a bug out, cause there was no voice then. Nope, nothing worthwhile. Nyt ollaan syömässä vähän samanlaisessa paikassa, mikä Vapiano on. Meneekö se oikein? Franksissa. Kyllä. Franksissa ollaan ja vähän, vähän vimppuun. Tällaista. Mutta mä tilasin burgerin. Karo tilas burgerin. Mitä sä tilasit? Nuudelin. Joo, tälle voi tehdä. Tilas nuudelin. Tilasitteko kaikki muut nuudelia? Mä otin pitaleipäannoksen. Rosa otti pitaleipäannoksen, mutta tota... Tarkemmin. Muut otti sitten nuudelia. Tää jännittää. Tää oli joku Ei minkä? Nesta niin noissaa. Jippi! Voiko sä vähän kierjä? Kierjä. Te kuperkeikka. Kuperkeikka. Tässä on toinen ohi. Te kuperkeikka. Tämä oli normaalia. Normaalia. Sä et tietenkään. Sulla on huonompi suomi kuin mulla. Ai, sano. Onko kuperkeikka? Ui juo! Mun jäi päässyt yli. Jäi vähän kiikkuun mitään. Jäi vähän... Luokajana maa! Tää voi vähän kiikkuun. Onks sun laiva vähän takapainossa? Tuo! Parkouri! Tässä voi olla vaan päätellä, miten Nessa teki ampiristelyä. Totta! Booty call! Anteeks, mä pesän just mun meikkejä, mä millään enää kerkeä. Joo, siis nukutaan 7.13. Okei. Hei, mut mitä ne sanomaan? Mitä sanoit? Seiskalta herätys, okei. Treffit. See ya. Bye. No. Monat pitää lähteä viimeistään laivasta. Totta. Siis mä lähden nyt. Tippuuko sinne? Ei, kun sinne. Mikä toi? Hei, jos katsotaan, täällä tämmönen diskovalo. Still was never enough. We never made love, cause there was never enough.